Aivojen vireystilan voi havaita suoraan reaktioajasta. On kyse siten luontaisesti korkeammasta aktiivisuudesta tai piristeiden aikaansaamasta hyperaktiivisuudesta, näkyy tämä esimerkiksi Mindex-mittauksissa. Ja myös päinvastoin. Aivojen toiminnan hidastuminen ja vaikeudet lyhytaikaisessa muistissa saavat tuloksista huonompia, siis reaktioaika pitenee. Konkreettisesti vireystilan madaltumisen, kuten myös esimerkiksi alkoholin tai muiden päihteiden aiheuttaman reaktioajan pitenemisen, voi nähdä siinä, miten henkilö pystyy toimimaan runsaasti havaintoja ja niihin reagointia vaativissa toiminnoissa, esimerkiksi auton ajamisessa. Myös ikääntyminen hidastaa kykyä reagoida ärsykkeisiin. Aivoihin ja niiden toimintaan sekä kapasiteettiin ei ikä sinällään kuitenkaan vaikuta. Aivoissa tapahtuu normaalissakin ikääntymisessä muutoksia, mutta niiden vaikutus toimintakykyyn, niin silloin kun osa meistä onneksi ikääntyy menestyksellisesti, mikä tarkoittaa sitä, että me säästytään aivosairauksilta, niin niiden muutosten vaikutus toimintakykyyn on hyvin minimaalinen. Et esimerkiksi semmoinen myytti kuin, että muisti huononee ikääntyessä, niin se ei pidä paikkaansa, se muuttuu toisenlaiseksi. Se on ainoa semmoinen biologinen fakta, että kaikki me hidastutaan, kun me ikäännytään. Iäkkäämmän henkilön oppiminen on toisenlaista, se vie enemmän aikaa ja ikään kuin se oppimisympäristö ja kaikki on järkevää rakentaa vähän toisella tavalla ja itse asiassa tämä on semmoinen asia, mikä työelämässäkin pitäisi huomioida. Muistaminen muuttuu niin kuin sirpaletiedon hallinnasta asiakokonaisuuksien muistamiseksi, että tavallaan kun se elämän kokemus on lisännyt sitä tietopohjaa, niin siihen on helpompi kiinnittää sitten sitä uutta opittavaa aineesta. Aivojen käyttäminen on paras tapa pitää ne kunnossa. Terävimmillään aivot ovat 40-50-vuotiaina, mutta oppiminen ja muistaminen jatkuvat koko elämän ajan, jos vain ihminen niin haluaa. Terveet aivot toimivat hyvin vielä 100-vuotiaillakin ja sen päällekin, ja vaikka keho ympäriltä alkaisikin rappeutua, hyrräävät aivot vielä oikein hyvin. Use it or lose it, aktiiviset ihmiset, niin heidän toimintakykynsä pysyy parempana ja jopa niin, että aktiivisuus suojaa myöskin aivosairauksilta, ainakin näiltä eteneviltä dementiatyyppisiltä.